Mistä löytyvät Suomen onnelliset asuinpaikat ja toisaalta vähemmän onnelliset? Tapasimme tänään kahden miehen retkikunnan, joka etsii vastausta tähän kysymykseen. Heidän tässä erittäin epävirallisessa tutkimuksessaan onnellisuutta löytyy ainakin Kirkkonummelta Sundsbergin asuinalueelta. Retkikunta Autero ja Hyvönen on juuri saapunut Uudellemaalle. He keräävät tietoa siitä, missä ihminen on niin sanoaksemme onnellinen. Me ollaan onnellisuustutkijoita. Me ollaan tuossa viikko sitten lauantaina lähdetty Utsjoelta liftaamaan ja etsimään onnellisia kyliä. Ja nyt ollaan Teron kanssa päädytty tänne Sundsbergiin. Retkikunta toteaa Sundsbergin keskionnelliseksi. Seuraavaksi onnellisuustutkijat matkaavat Hollolaan kartoittamaan paikkakunnan elämänlaatua. Tarkkaa päivämäärää tutkijat eivät vielä pysty sanomaan. Niin tämä koko reissu on ollut sitä, että se riippuu, että miten me saadaan kyytiä, että miten ihmiset tarjoaa niitä. Että mielellään jos ihmiset kutsuu meitä kylään, niin mielellään saisivat tarjota kyydinkin niin jostain lähimaastosta. Että me koitetaan liftata tiemme noin muuten. Ollaan ihan tuuliajolla, jos niin voi sanoa. Retkikunnan vaiheita ja tutkimustuloksia voi seurata Maikkarin kuvaboksista. Tähän mennessä yksi paikkakunta matkan varrelta on tutkijoiden mukaan onnellisuudessaan miltei ylivertainen. Utsjoella on lupa olla vapaa. Utsjoella on lupa olla rauhassa. On mielenkiintoista nähdä, mikä paikkakunta tuon kisan lopulta voittaa. Hyvin pärjää varmaan, jos tarjoaa kavereille vähän kyytejä, ehkä pullakahvin kerran. Hyvä idea. Nyt siis tarkempia säätietoja ja sen jälkeen urheilua. Meiltä näkemiin. Näkemiin.